No niin, tämmönen keissi, tämmönen pari puu. Ja miten tämmönen sitten kaadetaan, niin itse päädyin ratkaisuun, että vettiin tuosta pitkinpäin halaki sillä tavalla, että saatiin niistä niin kuin kaksi erillistä kaatoa. Siellä vähän oksat oli ristissä. Joten pieni epäilys oli, että miten se siitä lähtee, mutta päädyin kuitenkin tähän systeemiin. Toinen vaihtoehto olisi olla tehdä niin kuin molempiin omat kaatokolot ja kaataa ne tavallaan sitten dominona molemmat yhtä aikaa. Mutta nyt tämmöinen ratkaisu ja tämän ekaan tunkkaukseen nyt sitten meni vähän aikaa. Todellisuudessa se kesti 8,5 minuuttia, eli tässä on tämmöinen nopeutettu versio. Sitten tuo toinen puu, siihen jo virittelin suosiolla taljat, koska aika rajusti oli tämä oksapaino täällä toisella puolella ja pikkusen vielä takaa kalteva. Tämän puun kaato nollatilanteesta niin kesti 18,5 minuuttia. Eli noiden taljojen virittely ottaa omaa aikansa ja sitten tietysti se tunkkaaminen tai taljaaminen, kun se on takaa kalteva. Mutta nyt voisi pohtia semmoista asiaa, kun hirvittävän paljon keskustellaan näistä moottorisahan ominaisuuksista, miten hyvin se leikkaa milläkin ketjulla ja kuinka paljon pitää olla tehoja ja pitääkö siinä olla jotain lisää härpäkkeitä, että saadaan se menemään paremmin puuhun. Ja nyt jos mietitään vaikka tätä tilannetta, jälkimmäistä puuta, siinä on 18,5 minuuttia käytetty työaikaa, niin kuinka kauan se moottorisaha oli siinä puussa tuosta työajasta, niin ehkä minuutin verran. Niin kysymys kuuluu, että jos tätä työtä haluaa tässä tehostaa, niin ehkä kannattaa se ajatuskulku niin kuin suunnata johonkin muuhun kuin siihen moottorisahan ominaisuuksien parantamiseen. Eli millä muilla konsteilla olisi voinut sitten sitä työtä tehostaa, tehdä nopeammin. Olisiko joku toinen taljaratkaisu ollut parempi? Joku toinen kaatokolo kenties? Olisiko siinä ollut kaverin paikka? Olisiko auto pitänyt olla lähempänä? Olisiko tuota kiilaa tuossa tarvinnut ollenkaan? Ja niin edelleen. Eli semmoisia työteknisiä juttuja. Ja nyt tämä sama ajatteluhan niin kuin koskee kaikkea tekemistä. Eli monesti me säkehytään semmoiseen niin kuin ravihevosen katsantokantaan, että mikä oikeasti on vaikuttavaa. Se on moro.